itse jos olisi johtamassa, niin olisi siellä varmaan seuraavat 30 minuuttia samalla paikalla. Niin... Move. Miksi pitää aina ajaa jostain? Liikuttava auto. Mä en ole ikään ymmärrystä. Liikkeelle. No niin. Let's keep your distance to another squad vehicle so we don't... Ai nyt vittu men. It's to other vehicle. Sitten reilut turvaparit vaan edellä ajamaan aeromaan. Mä katon tää etukameraa tässä. Tässä on toi. Pitäis mennä. Mut reilut, että leikä. Jatko ajan, kun sä käskit. Pysähty, niin mä ajan. Ei pidä vähän etää sen tuolla. No. Se yksi DC on kiva ja... Ollaan paska. No hyvin menen. Me olemme alle Hubin kohdalla jo. Tässä on takia. Joo, kiitos. Tuolla Oskar 2. Nyt laga. Oskar 2 ohitettu. Muistakaa sit tota... Hei, mitä vittu täällä on tapahtunut? Ei välitä tosta, ei oo niin tarkkaan. Joo. Mut tota... Seis. Varjakaa, sulla on pitkä radio. Ei mulla pitää pitkää. No siis onks sulla alfa? Ei bravo muutos. Aha. Jes ja tänne. Mä hyvänä pääs liikkeelle yhtään. Hyvin. Päästään tästä ohi. Seis. Lop, seis. Seis. Ivare, oliks sulla bravo muutos? Ei oo. Niin no laita sit kun mä kuolen. I'm bravo that you keep moving. Sitten jatketaan. You are muodossa. Jatketaan muodossa. Erehtyy se iso peltopojat, että... Yritetään nyt sitä virittää. Se on jotain palaa tuolla alueella. Seuraanko mä näitä vai? Joo, jatkaa. Arm robot, you keep moving as fast as you can. Vaadun kaasu. Ai. Onks toi savu? On sama. Eikö se on varmaan oma? Oman tykistä sattuu. Jaa. No, nyt täällä me ollaan sinne vaan meidän asemiin. Through the smoke to the distant. Joo, kerran ei kai kohta olla, mutta savuttelun perillä ylittymistä alkaa vähinä. Kohta ohitaan Oskar 7. Ja mä haluan, että sininen alkaa katsoa sit tonne itäänpäin. Ja mä haluaisin punainen katsoa tonne länteenpäin ja kaikki loput. Katsotaan vähän pohjoiseen. Jees, herkkis. Joo, ja vaan puulinen edessä jalkataan sinne. Puulinja, yes. Bravo on Dismounting. Jalka 20 sekka. Jopi Bravo 1. Bravo 1, move to your Dismounting area. Jalkautus. Vastaukkaa. Jees, tää on itseasiassa paljon parempaa kuin mä luulin. Parempaa kuin mä ajattelin. Odotan jalka vielä vähän tilaa. Ryhmää etelää kohti. Back down the hill. Kohde soin. Vaakita noin 10 metriä. Bravo 3, Bravo 10. Bravo 3. Bravo 3, spread your squad to the first line. And scout the Oscar 10 or 9. All Bravo 3 copies. Get into hold up positions. Yes, näetkö tossa etu? Suuntaan 200. Kuka vastasi radiokupuun? Munan ei kattokaa tonne Oscar 9, Oscar 10 ja laitetaan nyt sininen kattoon tonne itäänpäin. Pieni muutos. Mihin päin sunainen kattoo? Munanen kattoo Oscar 9, Oscar 10. Missä päin on Oscar 10? Southissa, Southwest, kato Southi. Sininen nyt menee tonne Northeastiin, seuraa tota paskaa ja
about Oscar 8 lähistä. Ovat joukot levittäneet tuohon meidän vasemmalle. Ja pies. Joo, pulkkiksilta taas mennä omaan ryhmässä sekas. And all squads, remember to use your vehicles. Vaunu, missä olette? Oscar 8, Northwest 5. Joo, ne ottaa siellä vähän papaa siellä lentokentällä, niin siellä on vihut vaunut pauttaa. Laittakaa teidän vaunu niin, että näette Southiin Southwest. Paitsi jos te kuulet tuon helvetin äänen, mikä ampuu tuonne. Ja tiedoksi kaikille, siis lentokentällä on vihut vaunu ja tappelee siellä, eli meistä Northiin. Bravo 3, Captain. Bravo 3. Kuulee käsky vaan. What's your vehicle's location? Tietojonen. Our vehicle is northwest of us. Bravo 03. Oletko sä nyt armot, haluatko me kyllä taistiin? Odota kun mun pitää purra, niin CG-nuor. Do you have your vehicle crew in the platoon? They should be. Yeah, Bravo 3's vehicle is on platoon net. Joo, niin mä nyt olin sanomassa sinisellä, että tarkkaakaan nyt hetki tonne Eastiin. Ei muuta. Bravo 2, entrance merkki. Meillä on omat porukat on voittamassa sitä lentokentän taistelua. Vihuvaunut palaa siellä. Every man has a shovel, use it. No niin, kuitti täällä. Bravo 1, Bravo 2, what's the situation? No, hyvä on, mennä katon itse sit sinne Eastiin. This is Bravo 2 to Bravo 10. We've neutralized the BRDM. Copy. What's the location of the BRDM? By the hangars. Off to the northeast. Copy. Have you cleared the area? Negative. Still working. Copy. Bravo 2, Bravo 10. Bravo 2, this is Bravo 10. Bravo 2. Bravo 2, that's secured your objective. Niin jossain on vielä yksi laulu ja se ATG-PR, BRDM. Se on tuhottu. After you have reached your objective, defend it against possible enemy counterattacks from the west. Bravo 2 copies objective secure. We are reaching for a counterattack. Over. Copy. Bravo 1, Bravo 10. Sieltä tulee rumpu tulta. Pelaria on, joo, pelaria on elossa. Mistä on? Siis Bravo 3. Southeast. Vahvistan Southeast. Bravo 3, situation. Siellä on yks sen viimeinen pevari, tuota pistää kaikkensa meitä vastaan. Yeah, we are at Oscar 8. We haven't seen anything in south or southwest. Could you scout the yellow Bravo 3 marker? They are looking right at it. We have not seen anything. Yeah, but that's the only part. Copy. Can you move your infantry team or squad to the yellow marker? Copy. I can move my entire section to. Copy. Move them by team by team. What's that? Okay. Lähdetään tuonne keltaiselle Bravo 3 markerille ja laitetaan kamet sinisestä kautta. Disconnect se on vaihdus. Joo, mä katsoin pelaa 4G yli ja ilmeisesti yhteispalvelu pätki. No niin kuitte. Laitetaan se nyt punainen sitten ensimmäisenä ylittää tuonne Bravo 3:lle. Se on
220 suunnassa. Bravo Element. Mount up and assembly at the koi assembly area. Sen pitää kysyä tällä, niin saa selvä. Ja kaikki muut. Perässä vaan southwest. Ja kaikki muut katsoo nyt tonne. Move to the assembly area 2 and secure the escort food. Bravo 2 for Bravo 10. Bravo 3 copies. Bravo 2, send it. Infantry northwest 200 meters from the hangars. Bearing about approximately 0.5 minutes. Copy, Bravo 2. Retreat and mount up and go to Koi assembly 2. Understood. Bravo 1, this is Bravo 10, do you copy? Wow, no, I Bravo 1, copy, pulling back. Copy. Yes, I have better 5 metriä. Bravo 10. Punainen päästä sinne jatkaa etelään. Sitä muun rajaa. Ei tonne Oskar kympille päin vai? Joo, ja sit mennään sit etelään suoraan. Bravo 3. Bravo 10. Bravo 3. Inform me after you have reached the yes on food. Roger that. Roger that. Tilanne tietoa, viholta 4 vaunua, tuhottu plus se PRDM. Noniin, kaikki loput, jotka on tää, mennään valkokyytiin. Joo, näin tulee. Punainen pääs rajaa. Lähetään nyt etelään päin, tai tonne East South South. Lähetään vaunun Oskar kympissä. Bravo 2 ja Bravo 2. Regroup at the left. Hyvää vaunuliikki. Jees, ajan suoraan eteen. Sitten vaan reippaa tästä ylpeästi, että on tavaksi. Privacy copies. Mä katsotaan, mä en tiedä kuulitko sä vielä. Nyt varo. Bravo 1 copies. Jees, ajan jalkautetaan tuon edessä olevan puolin ja katsotaan sen päästä. Jalkautus. Ajaa, käännetään keula suoraan vestiin, ajetaan edessä olevaa tuonne metsään. Täällä teidän northwest puolella. No niin, kuitti. Täällä on liian hyvä se on Juhami. Maastovärit näissä ne puolella. Oskar ei. Repeat last. Bravo. Joo, mennään sitten Oskar kentille kaikki. Lähdetään ylittää sitten jalkaväellä ja tottaan vaunu tulee tuohon johonkin tukemaan meitä. Bravo. Vaunun vieressä. Bravo 3, Bravo 10. Bravo 3. Jees. Jäädä, että keulaa suuntaan saa. Scrap 10. Ehkä 5 metriä tämän puskan läpi pystyisi tästä kentämään. Tässä 7. Laitetaan punainen tähän, 7 kertaa staminaa. Joo, tossa on pieni mäki. Bravo 1, Bravo 2, Blue, Bravo 10. Metsikköä tästä. Käpä. Hypätäänkö maukuun? Robi. Bravo 1, you overtake us. Punainen, lähtekää ylittää. Meillä ei ylittää stamina. Lopputseks suora. Ja no voi helvetti, vaunua sit kaikki. Bravo 3, Bravo 10. Bravo 3. If you don't encounter enemy, mount up and be ready to move. Copy that, we are already mounting up. Copy. By the way, we cannot see from Oscar 10 to Yeswood, but I would assume there are no enemies there. Yeah, we will just... Punainen vaunus. Jos kaikki on vaunus, niin lähdetään. Odotan. Bravo 1, you gonna move? No niin, vaunu liikki. Hold on one second, my driver is having a guard fucking answer. Punaisella Yeswood, Markin. Understood. Hold on there. Bravo 10 to Bravo Platoon. Bravo 1. Move to okay, on striker best. Marker. Bravo 2 and Bravo 3, move to... Yeah, all units move to the Alpha Striker's marker. Alpha Striker marker's copy. Alpha suoraan metsän läpi, suoraan vestiin. Joo, no. Älkää hyvät kuulos.
toi puitteen kaatuminen tulla tähän konehtykin osumiselta kylkkeen. Mä en pidä tästä. Ja syvin menee sit vaan suoraan vestiin tästä kaikki yksikällä. Proviton, Proviton. Treason. Are we clear to move to Alphastrucks? Yep. Cover that. Ajaa, ralli vaan. Tästä taas tulla taas tällainen tehtävä. No, on taas vielä tilaa taas. Tai puolustajat taas ottaa vähän taas turpaa. Nyt mennään pellottaa. Joo. It's ready for ATGM. Provan, provan. Jerk, sä etään tuohon metsään, mikä on tossa edessä, jatkaan sinne. Provan, FTV, your feet. They are Alpha Striker. Marker, dismount and head to Alpha 1 point. In the motherfucking wood. Okay, copy. Yeah, I'll go to Alpha 2. Move to Alpha 2 point. Bravo 2 to Alpha 2. Copy. Bravo 3 is Alpha. Dead Bravo 3. Move to Alpha Strikers. 4. Copy that, we are walking there. Okay, ryhmä. Seurakkaa mua, mennään tätä puuston reunaa. Jänkki nelos. Vaunu seuraa perässä. And all good. Big, big. And if you don't encounter any enemy, stay so we can move even further. Joku huuta, että meidän vissiin pihalla vissi meidän. Oliko mitään tilannetietoa, että mitä tuolla edessä pitäisi olla? This is Bravo 1, we are point Alpha 1, no contact detected.
Copy story. Drovan. Drovan, you have line of sight to Papa 8 or Papa 9. No, or your position. No, mä raportoin tuon. Pro 10, Pro 3. Jossa on kyllä Pro 3. Bravo 10, Bravo 3. Yeah, 3, send it. Bravo 3 can hear some kind of a motor sound from Yankee 4 to west. Yankee 4 west. Selkeä, sit vaan seuraa respalo mukaan tänne. Is it in the woods or in the open? Jossa ihan pitukkaan. It's far away. Copy. Bravo 1, Bravo 2. Mount up and be ready to move. Bravo 2 copies, also farm reported and clear. We have line of sight to confirm our objective. Yeah, this is Bravo 1, eyes on Papa 9, I'm afraid. No one else is on the ground. Copy. Mount up. Vaunu, mene tonne. Seuraa sitä tietä. Jees, eli lähdetään suuntaan. Mikä oli edellä? Jänkki viitosella ja sit vaan metsästä lähtö. Prov 3, this is Prov 10. Prov 3, move. Prov 3, move to Jänkki 5. Joo, mennään tie. Prov 3, sorry, at Jänkki 5. Copy, move to Prov 3, free marker. Copy that. Try to get the sighting of that sound contact. Ja sitten save. Varautukaa kontaktiin ihan kaiken varmuudesta. 40 oma jalkaväki etenee 50 edes. Heitäkää vittu vaan. Ai. Lupa myöhemmin. Köhö. Joo, ne on avattu. On paikka. Joo, on paikka. Round 3, ignore the explosion. Jaa, pit. Yes. Otan 7 tähän, otan noille vähän aikaa. Paikat haavat. Mut se olis niinku joku oma granaatti vaan, mistä ne on tiikkiä? Pieto heitti käsikranaatti vai missä? Kyllä, että jos varjo jatkaa eteenpäin tonne jäänkin kutoselle päin tiedosta. Joo, jatka matka. This is Bravo 2, to Bravo 10. Bravo 2. We're mounted to notice. Copy. Probably from prepared. I get. Tango 5. Mulla on itse asiassa kahdesta painalluksesta keessä, mutta nyt tuli tehty. The farm, Tango 5, Tango 4. Vaan mene kartan reunaan ja mennään pohjoiseen. Ei kun vesti on tietysti. This is Bravo 1, please repeat. Tango 5, Tango 5, the farm, Bravo 2 copies. Suoraan vestiin vaan. Bravo 1, varaudutaan nyt siihen kontaktiin sit, kun tota, jos vihollinen tuli toi, ei todennäköisesti. Bravo 2, Bravo 1. Mario on täällä aika reippaasti edellä, mutta ei täällä näy vielä mitään. Sitten me täällä suoraan vesti. Jone kunnossa. Kas lähetä vesti kulkee. Onko muuten kukaan nähnyt vihollista? Ei, mä oon kuullut, että semmoista tuolla on. Bravo 2, Bravo 2. Move to farm. Roger, moving. Ja edes on vaan muutama. Bravo 1, Bravo 10. Voisi vaan ottaa Bravo 1, 3, siinä Bravo 1, follow Bravo 2. Eli suunnilleen suunta 250 poista lähtöä. Ei taida nyt olla helppoa tapa, niin menkö. Joo. Älkää menkö ihan sen messareuran, mutta silleen, että näette pestis. Joo, varjo on täällä pestissä. Bravo 2, take Tango 4. Bravo 1, take Tango 5. Mä en tiedä, kun siis tää on ihan... Siis tää ei oo ihan naurattavaa oikeesti mitä heille. Taas kerran koukku onnistui liian hyvin vai? Bravo 3, Bravo 10. Bravo 3. Siellä oli vissiin kaikki location. Sinne lentokentälle sitä vaan raiskas. Again over. Location. Bravo 3. Green marker. Copy. Do you see anything?
Yes, eli meillä call team speak. Bravo 3. Joo, ei se mitään. Otetaan suunta 250 ja mennään näistä puista läpi. Line of sight to Foxtrot 4 and Foxtrot 3. Wait one. Näkyy koko ylös. Toista mikä? Foxtrot 4. Länteen 500. Se on vaan seuraava puuraja. Oho. Mitä niitä tuo? Puuraja et näkee mitään. Joo, no, mä näen sen näin. Jees, pysäytään tähän reunaan. Mennään eteen 50 metriä. Nähdään, mitä on tuossa. Yeah, this is Bravo 3 Beast. We have visual on Fox Explorer. No, can't touch. Tämänhetkinen sijainti ollaan Jenki 6 tai etelään 200 metriä. Joo, on Jenki 6. Eli ihan kartaa, että reunaa. Siis miten tää vihoisen puolustus meni näin paljon perässä? Kaikki vaan vissi oli siellä saatana lentokenttä. Bravo 3, Bravo 1, Bravo 1. Hänen vitsus muutettiin sinne ja sitten vaan kuoli. Joo, siis tää on joku Iranisilta. Niinku enemmänkin Persialahden sota siis ihan... Pitäisikö Härönen laittaa viestiä? Bravo 3, Bravo 10. Pitäis klubbaa nyt latista sen jälkeen. Ei kannata joo. How far you can see the best? Mutta joo, I can see top of some building. Yeah, this is Bravo 3. I can see maybe 4-7, barely. Alpha 1, Alpha 2, be prepared to counter enemy counterattack from B. So possible enemy counterattack from red. West is void velocity counterattack. This is Bravo 3, negative, I cannot see 42. Copy, Bravo 3. Keep the hasted boots clear from the enemy. Copy that. Se on jäänyt aika vihollista meidän selusta. Varoita yksittäisiä taistelijoita, jotka jäänyt tuonne lentokentälle. Ei oo, sinne on jäänyt varmaan. No kaivakas tasemat sitten ja jäädään tähän. Inform me after we have cleared your objectives. Tango 5 clear, proceeding to Tango 4. Sky, can you bring this to Bravo? We've cleared our objective, we have vehicle audio 12 plus and transfer all this time. Bravo, ykkösellä on joku äänihavainto myös ajoneuvosta vestiin. Bravo 1 copies, preparing to engage. Kieltä nyt tehty Southwestin siinä metsäkulmassa. Bravo 1 nyt. Prepare to engage, niin mikä sit jota. Tää on varmaan pahinta, että tässä me ei varmaan nähdä jalkaväkeäkään missään vaiheessa, vaan tuot tulee sit joku vaunu ja... kuollaan sille sit niin monen kuin... Nyt on Pemarin moottori jossain, tulee lähemmäs. Joo, se on se Bravo 1, sehän vaan... Bravo 1, Bravo 2. Toinen Pemarin moottori ehkä. Close. Niin kolme Pemaria taas pelissä. Tinkä olis. Joo, lähemmäksi tulee koko ajan voimistuu ääni. Joo, kaikki hiljas. Northwest. This is Bravo 3, we also have audio contact on the BMB. Maybe two BMBs. Bravo 3, the BMBs are maybe between of us. So, Tango 6 area. Break, Bravo 1, eyes on two BMPs moving southwest. No good shot as right now. Southeast. So, Hested Wood. Hested Woodi tulee. Northwest. Bravo 3 is engaging very soon. Copy. Northwest, josta kuuluu. Jees, bottom päälle. Joo. Vaunu. Punainen tulee Northwestiin päin. Joo, sinne seuraan. Holy shit, this is Bravo 1, the 4 BMP convoy's here. Bravo 3 is at Bravo 3. Engage your vehicles, infantry in here. Ei kukaan ryhmä Northwest yrittää nyt metsästä ne punainen on matkalla jo.
etäisyys 3-500. Bravo 3. Bravo 3 is trying to engage. Vittu Heathwoodin northwest kulmassa. They're really close. Really fucking close. Northwest corner of Heathwood. Punainen näkee. Kaks pauhtua. Kolme. Joukkoa 3. Otan peruutus. The entire fucking platoon is firing at us. Nyt osukaa. Valu OK. Alright, they moved past us to southwest. Tuli osumaan. 4 We have 4 enemy vehicle here. They are currently moving southwest. Sä pystyt liikkuu tykkytoimiin. Jes, Jone valmis. Onko ajaja hengissä? Ajaja kuoli. Koitti. Mut ei ollu enää liikuta kunnossa vai? Ei ole liikuta kunnossa. Koitti, pystyks korin? Ei oo polttoainetta. Koitti. Jahdataan nyt vaan tota vittu vaunu. Missä se menee? Mä voi saavuttaa. Takana. Lenkka, mä tarvitsis varmaan splinttiä. Kuka mä? Jone äsken. Eikö siinä on splintti, joo, okei. Okay. En mä pysty liikkumaan sitten oikein. Niin, onko se tuolla jossain puiden takana vai missä vittu? Kyllä, suoraan vestis yksi ja meidän vasemmalla on yksi vaunu, joka ilmeisesti vielä toimintakuntoisen se moottori käy. No tuhotaanko nyt vaikka se, mikä käy tuolla? Kyllä, haaris perää. Onko se vesti, mä voin savuttaa vesti.
Huomio, Haaris näkee. Ammun 300. Kuitti. Lenkka valmis antaa medikaalia. Osuma. Irti, irti ja istiin. Liikkuvia. This is Bravo 3, to Bravo 10. Tarvitsetko medikaalia? This is Bravo 10. Well, this is Bravo 3, we have destroyed one enemy vehicle, or maybe two. Well, at least I see two enemy destroyed vehicles. Our own striker is disabled, it has no fuel. One enemy PMP is escaping from Foxhot 4, we shot it once, but it's still operational. Copy, Bravo 3, keep your positions. What your casualties? We lost the driver. Yeah, we have well lost one man. PSA valmistaa edelleen täydennysammuksi. Reveri, YK. Käytä. Osuin siihen vaunuun, mikä tuossa kolme vieressä. Kolme vaunua tuhottu. Mutta mä väitin, että se oli hylätty vaunu. Onko lopputulossa nyt kolme vaunua? Kyllä, kolme pemaria tuhottu. Where are you? Mitä se yksi vaunu lähti karkuun vai? Siihen osuttiin ja se lähti jonnekin pestiin karkuun. No, ollaan nyt tässä sit. Bravo 10, Bravo 3. 3, send it. Alright, total tally is 3 destroyed PMPs. For the loss of our striker. Onks Makat sammu? Lähti vai? Makat on jo täällä. Katsotaan kauan toimi tällä kertaa. Ihan kuin. En suostunut. Laitetaan ryhmä tähän se. Kerätään staminat ja varataan liikkoa. Joo, mennään nyt tähän puurajaan sit vaan ja odotellaan täällä. Oliks vaunus enää yhtäkään heattiammusta? 4. Me voitais tulla hakee niitä. Se on suoraan etelä... Herkki, se vakaa. No mihinkä meidän pitää tulla, niin me tullaan sinne. Miks siellä on ketään muuta? Joo. Meitä on täällä. On täällä muitakin, mutta me ollaan... Lama Fahd. Onko sulla tarvitsä lisää ammuksia? Onko siellä muita? Onko siellä varaa jonkulta? Mis vaunu on? Busa hakee katsot sieltä. Okei. Meidän tuhoutunut vaunu on vihreällä Bravo 3 markerilla. Se on täältä on Bravo rukka. We are at Tango 3 initiating our push to Tango 10. Seurakkaa niitä muita Bravo joukkojen jäsen. Bravo 3, Bravo 10. Bravo 3. Voin tässä vaiheessa sanoa, että siellä on vastapuolella kumpi lopullisesti vittu vaaka-asennossa nyt. Se ei again over. Yep. Situation. Situation is calm. Onks vaunu miehistö We lost two guys, they are at the spawn right now. I don't know how we are gonna get them back. We are right now at green Bravo 3 marker and Jone of our vehicle is disabled. Copy. Toi joku meidän oma ryhmä tuos yhden vaunun tonne, Northwestiin. Joo, no, ehkä mä olin väärässä, että sanon action. Sitten kertaisin siihen kukkulan päälle, kun saatiin yhden vaunun hengiltä ja... Joo. Siellä on varmaan vihoisi vähän vituttaakin, kun tähän tankkasi ihan saakelisti tää striker äsken. Toisin sanottuna tuhottiin joukkueelle vihollisen vaunuja. Joo, se oli aika hieno tilanne. Ja joo, heppi sitä ennen puhuttiin, että toki tää ei jos vaunu on toisissaan satanet, se ei tosta etelää, siellä on niitä raketteja lisäis ollu. Joo, no jos sillä on neljä, niin... Täällä punaisen seuran metsässä. Mä koittu. Vähän katsoin tätä suu. No sieltä tulee. Konekiväri sitten. Ota sieltä repusta. Joo, voitais tuota... Se oikein se sit loppujen lopuksi tapettuu ne vaunut tai mitä? Tulee vielä yhden. Ne on kolme vaunua tuottiin. Ei, mut menikö se konekiväri läpi? Siit kylillä olevasta mä voisin tapoin miehistöä. Hankala vähän sanoa. Bravo 2,
tänne sinkoon. Yksi piipus ja yksi repus. No siellä oli, siellä valvon raadassa on vielä singlaamukset, kun nyt sieltä hakee yhden ainakin lisää. Joo, itse asiassa niinpä onkin. Joo, ne kaksi ammusta pitäisi olla vielä vaunussa. Saatteko te kantaa ne molemmat? Ten go for two. We have cleared to Tango 9. Mä oon käy vähän tuolla Turun. Having a stop break hetkinen. And proceeding to Tango 10 and down south. Kuka pystyy kävelemään niin? Copy. Change of plan. Move back to farm and be prepared to move to vehicle. Tulkaa punainen mukaan, mennään tuonne Nordwestin vähän. No. Se kaikki muuttais, missä nyt on. Vaikka menkää tuohon puurajaan ja kattokaa. Kattokaa tuonne Fox 4. Se tarvii jotain tekemistä. Joo, toi nyt vaunu on vähän paska juttu. Ja me ei saada uuttakaan vaunua, kun se on tolleen rikki. Pystyykö sitä korjaamaan? Bravo 3, Bravo 10. Voidaan korjata, kun ei ole polttoainetta. Bravo 3. Ok. Menikö siihen vittu bensasäädiön reikä vai mitä vittua? Kyllä. Bravo 3, Bravo 10 is trying to get you a new vehicle. Wanted to notice you. Copy that, we need to blow up our previous vehicle. Because I know there's a respawn for the vehicles at least. 2 for 10. 2 send it. There's a Serbian flag in the middle of the town, between Tango 9 and Tango 10. Copy. Don't mind it, just move back. Copy, move back. Ei missään ryhmän vaunusta nähdä. Siis odotetaan tosissaan, että saataisiin uusi vaunu. Ehkä saadaan ehkä. Joo, mut mä oon täällä yksi vaunun luona, enkä mä löydä muuta ryhmää, niin tota mihin te lähditte? Joo, mä oon punaisen kanssa tossa. Keset Woodin Northwest Cornerissa. Ja lenkka ja joku vaunun mies oli siinä Bravo kolmosella jossain. Vihreällä Bravo kolmosella. Joo, pysy siinä Bravo kolmosella. Vähän katsotaan omaa itse. Bravo 3, Bravo 10. Bravo 3. Is your tracker destroyed or on demobilized? Mun mielestä toi on kyllä joku. It is demobilized. Olisiko strikerin muuta? It's a run out of fuel. Copy. Eiks farm vaan omia nyt vai? Mitäs on? Sitten on todennäköisesti oma moottori mikä siellä kuuluu. This is Bravo 2, we are at a striker, ready to remount. Mä käyn vähän ihalle tota, ihan sen remaari tos. Harjoittaisin vaikka joku vaunumies paniikissa siinä takana. Se ois kuulu laukauksia vähän tarkista lähden. Bravo 3. Let's get. Say again, over. If you need a new striker, you need to go to MP and spawn the base. Mä olen löydössä. Me ollaan täällä vitun. Joo, on visual. Wait, what? You need to teleport from the MSP to back to base. No one can get you a new one. So you need to do it by yourself. Okay, I don't know. I don't really get how that works, but copy that. Okay, the 15 might. Tiedetään miten toimii. Herkkis, ootko kantamalla? Herkkis kantamalla. Is it okay if I send my crew members there? Missä oot? Bravo 15 is coming to get your crew. Me voin nähdä joltain alfa strikerilta kyytti taistelualueelle. Ootteko MSP lähellä? Where is our MSP? No ei me olla ennen sitä. Don't know ask Firkan Jarad. Kuin sitä MSP. No never mind, I see it now. Tuut sä hakemaan sillä vaunulla vai mitään meistä? Vaunu on hajonnut. Lähinnä MSPltä pääsis hakemaan uuden, mutta... Joo, miehistä pitää hankkiutua sinne MSPlle ja kulma Bravo 15 tulee hakemaan teet tämän tiittos. Mut siis main basistähän pitäis päästä lipusta niinku spawnaa sinne MSP.
Juuri oikein. MSP on nyt kyllä pakattu ja liikkeelle. Meillä on herkki se makat sitä hetken lentokentällä, missä MSP ei ole. Me odottaa siellä kyytiin. Kuittaisin, elikkä minä makatsen liittyen alfaan nyt väliaikaisesti, mutta tavataan teet sitten taistelussa heti, kun siihen on mahdollisuus. Bravo 1, Bravo 2, mount up. Olipas tiukka tilanne. Joo, en mä... Kuka tän tuhoista yhden vaunun, mikä täällä on tää... tykkiä käytännössä on siu. Toinen ryhmä tuhossa. Joo, tää on... Smavi-ammuksen, mielenkiintoista. Noin niinku vihollisen spamit, niin. Näettekö te missä meillä on? Joo, herroja varmaan vituttaa sen. Sisään. Bravo 2 mount, ready go. Bravo 1 mounted. Tyypillistä härö tollanen ball move, kun sä oot just ottanut puolustajan tappiota raikkaasti, niin sit halutaan MSP tulee kuulemma tänne, niin ottaa se tilanne takaisin haltuun sillä, että sä niinku lähet jotain laitaa pitkin vaunun joukkueella niin siirtämään sitä painopistettä, mutta nyt se ei tällä kertaa ole sitten onnistunut, kun me oltiin täällä. Niin. Joo, me ollaan lentokentällä tuota Makatsin kanssa, me liitetään alfa-yhteen ryhmään. Mä luulin noin, että ne osaa ilmoittaa täältä. Lähetänkö mä taksin sinne? Bravo 1, Bravo 1. Nyt hommaatte itsellenne taksikyydin tänne Heseluun. Ette liity mihinkään toiseen ryhmään. Bravo 1 and Bravo 2, regroup at Alpha Strikers marker. So east elikkä, from the farm. Pitu herkis, me ollaan Mokansin kanssa lentokentällä ja toivomme, että saamme tänne kyyteen. Oma huppu, me ehti vaan niin odotu. Joo, mä lähden tänne taksikyydin. Kuit, kiitos. Bravo 15, Bravo 3. 3, send it. Oma striker painelee south. Could you by any chance drive to the airfield and pick up two of our squad members because for some reason they are at the airfield. And one of them is our crew member. So it's kinda important. Omia taistelijoita southwestissa. Can you repeat the location of the two squad members? At the airfield somewhere. Copy, Alpha, Bravo 15 is going to get them. Copy that. Mis te ootte siellä lentokenttä? Me ollaan tota... Näitten... Bravo 2 at Alpha Strikers on the market. Se on se lennojutun normi, niin siitä ollaan Southwestiin niitä hannaria vielä. Also, joo, se tosi iso on niinku... is very low on 18. Pysykäisin. Me pysytään tässä. Bravo 15, Bravo 3, the two squad members are at the big hangar, blue Bravo 2. Kuka vittu tossa nyt ajaa, mitä helvettiä? Bravo 1, Bravo 2, squad leader this one. Nyt musta tuntuu, että tätä tehtävä pidennetään tahalle. Kui? Mitä? Mitä me täällä ollaan paassa, Rimer? Se äsken vestimen striker, missä ei löys vihollista. No vissiin. Niin ne on varmaan ton kukkoon toisella puolella. Onks noin nyt jossain Fox 7-alueella missä? Joo. Jossain Fox 7, Fox 6, Fox 5-alueella tapellaan. Olis kaikki nyt missä? Punainen ainakin kato tuonne. Punainen on edelleen täällä Hesemunin Northwest kulmassa. Mitä ne oli liian hyvät maastoverit, kun mä en näitte joskaan enää. Ne on omia liikkuu nyt vestissä siellä Fox 7-alla. Joo, jotain ne siellä tekee. Onko vaunusta nyt ryöstetty kaikki mitä lähtee? Se mitä kantoa saa, jos ei leikalla vielä mahdu ammuksia sellusta tai reppuun. Joo, vestissä
kaksi. Kusaa mahtuisi yksi, mä voin käydä hakemaan sen. Ota kaikki mukavaa, joo. Ja tota, Jone on nyt tässä paanun vieressä taas, missä murri. Punainen on Hesed Moodin Northwest kuvassa. No, me käppäillään sinne lenkaan kanssa. Fox 7 itäpuolella kaksi omaa strikeria. Ja Fox 7 eteläpuolella metsässä omaa jalkaväkeä. Joo, ne on oma joukkueessa. Oma strikeria, mutta jäskö singolla. Leveli lähti MSP:llä hakemaan. Pietu, Erkki. Lähet. Itse joukkueen johtaja tuo minuutti makasin tuota teidän pisteessä sinne Jänkki 6 alueelle. Joo, juuri näin. Pysinkin. Oma strikeri tuhoutu. This is Bravo 3, some own striker blew up. In case you want to know. Copy, Bravo 3. Southwestissä mä kuulin joku ohjuksia, mitä vittua. Mitäs se VDM-ähän kukaan ei nähnyt koskaan vai? Southwestissä joku ATG-ryhmä. Ei sanonut vielä, mä kysyin. No niin kuin. Bravo 10, Bravo 3. Eli jossain Fox 4 eteläpuolella. 3 sendit. We probably have detected the NAPDM because something shot missiles south of Foxtrot 4. Yeah, they knew. Be prepared to move to non-wood. By foot or by foot, if you don't get your tracker in time. Niin sinne just siihen suuntaanhan se yksi vaunu vetäyty silloin. Joo, se ampui polvelta nopeeseen tahtiin, että se todennäköisesti on vaan tekijän laitos. Totta joo, mutta se on, ne on hiipynyt sinne, ei mitään. Joo, nyt vestissä näkyy kaksi palavaa juttua. Kaksi palavaa, yksi on ainakin strikeri, en tiedä mikä toi vasemman puoleinen on. Valmistautuu vaan henkisessä siirtymään on kodin, mä en tiedä sen millä varmaan jalkaisi. Kannattaa varmaan ottaa se vittu ATG-laitos pois sieltä. Mainbaseen yritän etsiä uutta vaunua. Bravo 3, this is Bravo 1-5, send it. Lähden ajamaan. Joo, no ajas sillä sitten.
Affirmative. Oliko toinen järkevä? Kuka lens ilma? Bravo 3, Bravo 10. Katsokaa nyt, mistä tuli ammutaan, niin
tästä. Tässä ei ole sit finkoja, tottakai sit huoneesta kaikki. Bravo, on commander of the striker, repeat. Joo, kaikki otettu. Bravo 3, doesn't need a lift anymore, so you can move to your squad. Oi, shit! Kolmosella kuski paikalla. Onks kaikki nyt kyydissä, paitsi pari? Kaikki no niin. Kyydissä. No niin, vaan on liikkeelle. Postrat 3. Jees, aja liikkeelle. Alright, this is Bravo 3, we are moving to Postrat 3. Kulmaa ja sitten katsotaan. Voi jumalauta. Jees, sit suuntaan 3-2-1. Se näkyy toi BMW, mikä se katsotaan. Oma vaunu räjähti tonne. Meidän pitäisi jalkauttaa sinne. Bravo 10, Bravo 3. 3 standing. Why did our striker blow up on landing contact still? None food. Yeah. We do not have any contact inside of the field. Sitten käännetään suoraan vestiin. Kapitaan. Sitten nopeinta mahdollisvaltia vaan suoraan sen metsään sisään. Pysähdyttää. Mä en tiedä miksi tuo räjähti, ei ihan hajuukaan. Kuulemma yhdessä kontaktiin tuolla lähettien lähellä. Se on varmaan jos on tuolla box 5 välissä tässä miehiä. Kuka tietää? Repeat your position. Käännä oikeelle jalkaväkeä edessä. Laitetaan suoraan 2 metsästystä. 50 meters east from non-wood red mark. November 18th. Stop. Seis, jalkautus. Unlikely at this point. We're trying to clear the road, road ahead of us first. No. Lenkkaa menee auttaa noita omia. This is Brown, commander. Avorivi tähän southwestiin nyt. Avorivi southwestiin. Sijainti Fox of 3. Bravo 2, we're advancing further west. Noniin! Lekka. Mennään tätä metsää pitkin. Pelin vittuun sieltä southeast, northwest. Ja lenkka ja auttaa tätä katastrofia tässä. Ja vaunu ajakaa noista ohi ja tulkaa tässä perässä. Niin siis lähdetään northwestiin metsään pitkin. Joo, aivan oikein. Westiin enemmänkin. Sitten kääntää northwestiin ja etään. Täällä on jo omiin, sit ei tarvii. Palettiin mennä siihen metsän reunaan. Command post ihan lähellä. Ei ylittää sitä tietä. Seis tähän. Jaha, se makaa. Sani on koko ruoni tehty. Missä se petu mennyt tuolla, mihin me jalkauduttiin? Me jalkauduttiin Fox 3.
Bravo 10, Bravo 2, break 200 metriä jos sitäkään. Enemy, viikko, enemy, EP, southwest, pretty close. Ota tähän southiin punainen. Jees, peruuta käännetään keulasuuntaan 200. Sitten peruutetaan vaan. Kattokaa ettei oo vihoisen kun jalka on käymissä. Jees, käydä keulasuuntaan suoraan vestiin ja pakitaan suoraan. Oma vaunu menetetty tossa pelulaidalla. Paimari siitä best 200. Keltaisen on vaunu vai joku muun ryhmä? En tiiä. Break break, jone no niin, 240 nousee vauhtisavuun. Pakoputkesuun. Joo, räjätä sä pasket vaikka mikä olisikin. Siit vaan karkistus kertaa sen takana olevaan metsään. Metsän vetaan asti. Selvä. Miksi ne muut mennyt päälle vai? Mä portokaan noin kontaktit. Ei me rehdistää sitä suolta. Jos se on lähellä, niin parempi noin sinkkiä hoitaa. Jäädä, otetaan sitten metsäreolliset asemat sitten jossain. Mistä on kato nyt ammuttaa, onko se jalkaväkeä vai mitä? Just päättää. Ei, tässä on oma ryhmä meidän taas nasassa. Tossa on vihollisen vaun suoraan meidän southwestissä ammuu tähän mettään sokkona. Tässä on joku oma ryhmä meidän taas samassa. Joo, tässä on nyt IV, tässä ehkä varokaa nyt. Jotain vihreät racerit tulee lähet vestiin. Aa, mä näen sen vaunun, siitä nousee moottorista savu, se on ottanut ainakin yhden silko-osuman siis. Joo, arkin arvio, että... This is Bravo 3, we have heavy contact, I don't know what the hell we are against you right now. Mutta onko se vaunu nyt se, mikä meitä ampuu, onko se joku konekin väärin? It's probably infantry or people. Kyllä toi niin pitkä sarja, että kyllä se vaunu on. Bravo 2 for Bravo 10. You said it. We've neutralized one BMP, heavy contact, south of Nunwood. Yeah, on se vittu vihollisen vaunu. Okay. Right, mask. Yeah, copy. We're gonna hold down here because we can't advance at the moment. Copy. Mä yritän nyt savuttaa sitä, jos on lampuun on kivärikranaatin savu tai jotain, niin on tullut pidemmälle. Kuka heitti vihreä savu suoraan vittu mulla tuli kentä. Hahaha. Mut se ei näe nyt no niin et sä käännä sitä. Joo, sieltä tuli vihreä savu suoraan mun naama, että en mä näe enää mitään muuta. Okei, no kuitti, mennään nyt Northwestiin sitten. Pois täältä, käännä keula etelään. Lähemmäs. Tai hetkinen, huono idea. Selvästi savu. Missä se on ihan oikeesti? Mitä ois kuuluu? Pietu, muutelle. Joo, kerta point west west south, vihreä savu takana, noin 200. No niin kuitenkin, eli komman poistet edes. Ei, nyt mennään. Se on ilmeisesti mobile kill, eli se ei pysty liikkuun. Seis, niin joo, on nyt. Seis. Odotetaanko, että savu loppuu? Vai mitä? Joo, mä suosittelisin sitä. Kun tässä kannaa tätä aluetta, niin voi koittaa piikkaa, mutta se on todennäköisesti ammuttu. Ehkä tiedä, että meidän vieressä on strikkeri. Sä voit yhä yrittää kokkaa noin pestistä. Arvi on menossa. Ah, sori. Noniin, kuit. Näkee sillä joku termaali tai joku, en minä tiedä. Okei, se näkee suoraan. Tiedottaa, tämän kutosen viereen tuhottiin oma strikkeri vihollista siitä pohjoiseen 100-200. Tänne tänne meidän sijainti jätti uusi pohjoisen 100. Kuitti. No jäädään ryhmä tähän. Kuoliko Haaris? Ei, Haaris on kunnossa. Varataan suoraan. Ja siellä näet varmaan etuasemalla noin saavutus. Ja nyt on siis vihollista nortissa vielä kaupan päällä. No siellä on vihollista siitä. Ymmärsikö oikein? Siihen avoimelle, mistä peruutettiin sit onnistra ikkeli tuhuttiin. Go one from ten. Sanoko vaan, sanoko taas mitä näin? Go one. Tango 6 pohjoiseen vihollista tuho strikerin avoimelle. Meidän sijainti jälki 6 pohjoisen sana. Tango 6 vai vihollista? Go one is tango 6 tuhottiin oma strikerin. My location. Kuitti ja se tuhottiin mistä? 56. Oletus pohjaisesta, siellä on savu. Ei kuultu ääniä varmaan mikäs. Copy, show, bravo, jäi. Räjäännittekö te? Two confirmed limit members. No niin, kuin. Copy. Bravo 10, Bravo 3. Bravo 10, Bravo 3. 3 said it. Mikä mitään vähän eteenpäin, missä nähtäis lähdemme? Background is still alive. But they saw Pietu. So man getting destroyed at Tango 6, there's
probably enemies north loihavi. Mä olen hengissä. No, täällä on aika kovin tappio, haaris on se pystys. Kyllä, mä yritän uudestaan tätä versiota. Minä tähtäinen sieltä, sieltä me ollaan siellä vanhassa asemassa ja kiinnostuspohjaseen. Täällä on paljon vielä kahkonmaassa ja tää tulee vittu vissiin jotain valmiista tai jotain muuta paskaa täällä linjalla. Jätetäänkö meidän päälle? No siellä on vittu vaunu, savuava vaunu vieressä, vaunumiehistö. Ja ne niittaa nyt tänne ilmeisesti puoliryhmää vittu tänne meidän pöpelikköön. Kiva, mutta ne hyppäs pois siitä vaunusta, niin se on. Ilmeisesti, no se voi olla, että ne hyppää tornin takaisin. Kun... Joo, onko lenkka missä? Lenkka. On kuollut siis, onni. Varjo kakkonen on kuollut. On maassa, mä en pysty nyt elvittää sitä, koska mitä on ollut. Ei voi mitään, onko haaris hengissä? Haaris on hengissä. Voi jo mennä sinne ottaa medikaalia, jos tarvitsee. Ja jonekone on vielä hengissä, onni. On, mä oon kontaktissa se vaunumiesten kanssa. Joo, ja mä en tiedä mitä vittua lenkallakin tapahtuu. Onko tossa niitten omii tossa kuusikossa vai mä voin ampua sinne? Nyt meni sinne vaunut, onko se hyvä, hyvä tota, naatti, niin nyt se voi olla, että nyt siellä ei enää ketään tuu. Bravo 3, Bravo 10. Bravo. Location. Ammu se nyt vittu. Valmis. Ammu. Osuma. Se voi olla hengissä. Yeah, this is Bravo 3. Going over south though. Copy. Wall wow. Siis oma vaunu vai vihollis? Oma vaunu.
No niin, hyvä juttu. Ai jo, ne otti kulaa naamaa. Siellä sä otti puulin ja sit vihollista. We're losing guys, we need rest of the Bravo over the road now. Yeah, Bravo is currently west of the road. Let's take that command post. 10 metriä saattaa. Mitäs ensi interaction? Joo, pehtas naaks poiva. Main base. Mitä? Eli ensi interaction, open teleport menu, sieltä main base. Okay, Bravo 3. Move to command post. Take it. Rest of the platoon is following you. I'll copy. Interaction, mobile respawn rekassa, avaat teleport menu, valitse main base, teleport. Main base, kuit. Joo, ja tuokaa sillä vaunulla ja sitten ottakaa yhteyttä joukkueen verkkoon tai muu, jos vaan hengis vielä. Keltainen sai. Bravo 10, Bravo 3. 3 sendit. Just 1 minute ago, my whole section was up, now they are dead. Says one. Location of your... I'm
understood correctly, they were at the command post now tied there, about crossing the road. I'm now heading towards Fox. No niin, miksi no, klikka oli kartta. Se oli tota, se valinta siellä vasemmalla. Joo. Teksti. Kali vielä hengissä oli sille. Oi Jeesus. Jees, pistetään intercomi taas sinne Krevi-kanavalle. Komissa ollaan. Loistavaa. Sitten tota, lähdetään tuota tietä pitkin päästään nopeinta tahtia. Private 15, private 3. Tohon Northeastiin 53 ilmantia, siitä lähdetään. Private 15. Oikealle. Likely KIA. Yeah, yeah, I figured out to put down the item. Bravo 2, Bravo 10. Ja sitä kirkon jälkeen käännetään heti oikealle tässä listassa. 2, teistä, northwestern side of the Nut Woods. Tämä tie, tässä tie. Mennään pitkäksi. Bravo 1, Bravo 10. Bravo 1, Bravo 10. Likely two fire teams. Don't know exact strength of what we're doing. Nyt mennään tielle ja... Sitten lähdetään ajaa sieltä etelään. Jees. Tie on tässä, missä on nää sähköjät. 2 for 10. This is Bravo 2 for Bravo 10. Bravo 2 said it. We have a fire team of ours across the road next to the command point. Their strength is 3.5. Can I proceed to them instead of being on the northwestern corner of the woods? Proceed there. Understood. Copy, Bravo 3 vehicle. Move to west side of the poster 3. Try to get eyes on the command post. Welcome. Jees, eli käsky kävi sama Bravo 4, kuin äsken. Bravo 10. Tarkoitus saada silmät tuonne command postiin. Sitten sitä ketä kaikki suunnasta. Jees. Nyt otetaan vähän. Bravo 10. Go for 2. 2, no, location. Cross road bearing south on the command facility. Approximate location. Marker 274 in the middle of Nunwoods by the road. Ei näy mitään. Sanoisin, että mennään tuolla. Copy. Do you have eyes on the command post? Mennään samaa reittiä tähän. Barely.
koukku tuot pohjasta. Copy. If you can, clear the building. I will get there. Another squad to back you up. Roger that. We'll link up with our fire team and then now proceed to clear. Copy. Sit kääntään keulan pohjaiseen. 4. Sitten 1. Friendly squad at command post. Trying to secure the buildings. Support them. Kierretään tää metsä, että kääntään suoraan westiin. Ajetaan tästä vähän metsäpäisen päästä välistä. Row 1, row 10. Edessä vestissä on 50 flinkkää sulla häpässä ja asuun perekkukin pysätään siihen. Otetaan täystään saavun vesti. Problem, go ahead. 1, what's the situation in the west? North-west side of the woods. No, we're still moving to the west northwest side, but now we've taken zero contact. Yeah, we are having heavy enemy contact at the command post, so if you can, walk straight to 10. Käänne keula ja suoraan sauttia pienet. Bravo, well, 4. This is Bravo 2 for Bravo 10. 10 send it, 2 send it. We are stuck outside the path. There's gonna be fire coming out from out. We can't really push inside. It's a kill box out here. Copy, can you keep your resources? We can, yes. Copy. Näet varmaan edessä on noin omat niistä, missä 100 metriä sauttiin. Siellä on tämmöisikos liikettä. Mm-hmm. Suunnilleen siellä, mistä ne jyppittää tämän viimeksi. No mutta, halutaanko me tiikkua vai väistää vähän RPG, että meneekö tukemaan vai olemme tässä vai? Ollaan tässä, mutta noin lamat, että noin omat yrittää liittyä sinne. Kuit. Alpha Bravo 1, Bravo 10. Bravo 1, Alpha 10. Bravo 1, don't go to Foxtrot 10. Friendly Alpha Platoon is moving there now, so move to the southern side of the Nunwood. More copies. Jos hommat lähtee liikkuun tossa meidän oikealla, lähdetään tota... Sä näet meidän edessä tommonen kukkula, lähdetään ryhmittämään sen tuohon oikealle puolelle. Rauva, rauva tän. Loista aseistahan. This is Bravo 1, go ahead. We have enemy contact, non-wood marker. Non-wood marker, enemy contact. Ei pärkää vihollista meidän istissä non-wood markerilla.
Bravo 2 for Bravo 10. This is Bravo 2 for Bravo 10. Teillä on tarpeeksi paukkuja, niin voi vuosittavaa tykittää sen vastaisen alueen, niin... Otsi, se... oma ryhmä, me yritän saada tätä kyytiin, voitais kuljettaa ne. Meillä tosissaan siellä meidän vanhoissa asemissa Nanwoodissa on nyt jotain vihollisen havaintoa. Ainakin näiden mukaan, en tiedä pitääkö paikkansa sitä. Onko toi alue muuten? Sitten on vähän serbialaisia jossain. Kääntää keulöys. Tää on seis tähän. Mä tässä yhdellä. Joo, se oli käsikä.
Joo, joo, siinä palaa, kyllä. Kilo, bravo, Zero 3. Do you copy? Over. Just wondering if anyone is on the net anymore, but yes, sir. Bravo, Zero 3 is still on the line and fighting. Oletko sinua missä tarkalleen ollaan sitä? Bravo 10 and Bravo 15 has restarted. MSR, asumerkki. MSR asu. Bravo 1, Bravo 2, yes. Situation over. Hey, kaikki nyt Bravo 2. Bravo 2, we are at the building off to the north, position 274 on the map, about 50 meters from the command post marker. No. Omat lähtöhankkeelle lähdetään meikin. Full strike. Lähdetään southwestiin avoimelle. This is Bravo 1, we are currently on the north, southwest side of Northwood, looking into the command post. Copy. Command post, you can't cross the road by the metal cord. Mitä? Te ootte siellä? Oma jälkeviä postaa kolme puolta. Hyvä työ. Copy, jatkakaan samaan maan. Me ollaan kaikki mut respattu, me ollaan MS. Towards the command post. Over. Let's go with that striker. The flood is down. And that's going to be losing damage. We're not at the command post, you told us to pull back the box from the tree. Yeah, but it's pretty bad force. But the southwest area is what? Hercules Raven, it's command post. Do you know anything about that? Negative, no clue, we can push in and find out if you want to. Wait, man. Squad barely coming effective, I think a lot of police and fire team plus now. Sinne vaan ihan copy. Copy, but there are lots of friendlies around here. Bravo 1, you can cross. Copy. This is Bravo 1-5, quick sit report all platoon. Alpha is currently attacking command post from the west. Our mission. Check your target. Enemy. Bravo 2 for 10. Bravo 2 for 10. We are combat ineffective. We're only two people left here. Copy. Foxtrot 4 and Foxtrot 5. Copy that.
Bravo 2, Bravo 10. Siis mitä myös tässä ne huutaa? Voitteko tulla Fox 3 ja katsoa Fox 4 Fox 3, jos tuutte sen meidän mukaan? Bravo 3, Bravo 1 and 5. Tän tulee Fox 3, kuitti. Ja sen peruutetaan 20. Joo, me mennään Fox 4, Fox 3 on nyt kolmas. Bravo 3, Bravo 1 and 5. Yes, Bravo 3. Käännä keula, Eastin. Bravo 3, Fox 3, 5. Aja Eastin, kun saavutaan sen vielä selkeä käännä. Cut copy. Yeah, Bravo 3 copies. Joo, heitetään tässä vaiheessa sinkkuviin. Jää meillä kaikki lippuun. Okei. Bravo, mitä te? Bravo 10. On nyt jo stamina loppu. Juostaan. Juostaan nyt sinne vittuun tielle. Sitten 7. Joo, pitäkää se vaunu se tie poikki. Aha, no niin, vittu mä säikähdin.